Oikein hyvää lauantaipäivää. Harmaata tosin kotona paistoi aurinko ja ihan vähän harmitti, että olisi pitänytkin pysyä kotonaan, kun täällä Heinävedellä on näin harmaata ja pilvistä, mutta voihan se olla, että tämä on iso pilvi ja yltänyt jo sinne kotiin astikin. Eihän tästä ole, kun 37 kilometriä on nyt tullut meiltä. Siis tommonen tuli eilen, tai kävin postista hakemassa. Onpahan yhden sortin kameran jalka, niin kuin nyt testataan sitten sitä, miten se toimii tämmössä autokuvauksessa. Eipähän tarvi ainakaan käsiään keskittää tuohon kameran pitämiseen, kun noin. Elikkä kesällä tein video asuinkuntani Heinävedestä ja parikki pätkää, ja sitten silloin jäi tämä rautatieasemalla käymättä. Mä jonkun matkaa ajoin tänne päin, mutta en uskonut, että se näin kaukana enää on. Sitä on 5 kilometriä Heinävedeltä. Elikkä kysyikö mihin suuntaan. Pääsisiköhän tuosta asemalaiturin kautta ympäri? Ei varmaan. Sitä on miehittämätön, niin kuin nyt olettaa saattaakin. Tää on joku varmaan varastorakennus ja tää rahtitavaravarasto, niin kuin on ennen vanhaan ollut asemilla. Ja siellä on varsinainen asemarakennus. Myydään rautatieasema. No, tehkäähän tarjouksia. Mut kyllä tässä niinku henkilöliikennettä, tuo pojan tytär oli käymässä ja sitten juteltiin, että hän ei ole koskaan junalla matkustanut, niin minä sitten sanoin, että katsotaan näitä reittejä ja joskus, jos mentäisiin sitten sillä tavalla, että jos päästäisiin tästä Heinävedeltä lähtemään ja sitten, no vaihtojahan on tietysti Pieksämäellä, varmaan Tampereella ehkä mentäisiin sitten jos päästäisiin Humppila, on pojan tuo Forssan lähin asema, Hämeenlinnakin on, mutta ei muistaakseni, aika vaikeita reittiä. No äiti joskus kävi, kun minä asuin Tammelassa, niin äiti kävi joskus junalla ja minä kävin Riihimäeltä hänet hakemassa. Ja joskus vissiin ja Hämeenlinnasta kun lähtikin. No anyway, nyt on Heinäveden asema nähty. Saan nähdä miten pysyy tuo. Joo, saan nähdä niin miten pysyy jalka pystyssä heti rupes kaatumaan. Mä ajattelin, että käydään nyt tuossa sen verran lapsuusmuistoja. Tuossa ennen oli ihan lähellä, tuossa ennen oli Kermansavi nimeltään ja nythän se on Tulikivi. Tää ei kyllä kovin pitkään tällä lailla tämä homma toimi, mutta koitetaan nyt, on niin kuumakin autossa. Kävi muuten semmonen, niin käyvän kahtomassa se Tulikivi nytte. Kävi muuten semmonen juttu, että tuli taas testattua. Minä olin jo unohtanut, että siis jostain syystä Trafilla on minun tiedoissa, on ollut aikaisemminkin ja niin kuin, että ei ole vakuutus, milloin on sille, että ei ole vakuutusmaksu maksettu tai että ei ole auto katsastettu. Minä olin unohtanut jo sen, on nyt jo useita vuosia tai kuitenkin tämän auton aikaan ja ainakin pari katsastusta väliä, niin oli kerrankin sillä lailla, että tuliko se tien päällä, se varmaan tuli ratsia ja siinä, että niin kuin ei ole auto, ei ole, teillä on nyt jäänyt auto katsastamatta ja minä väitän, varmaan on katsastettu ja sit onneksi oli kuitit, niin kuin nytkin kyllä olen pitänyt kuitit ihan, hui kun mennessä tulla kylykki. Kuitit, niin ja näköjään kannattaa pitää, mutta minä en muistanut enää sitä, että olisin niin kuin varmistanut Trafilta, että mikä sekaannus siinä voi olla. Kyllähän ne sitten selvisi, että siis näyttää heidän järjestelmässä, että ei ole esimerkiksi katsastettu. Mutta sitten kuitenkin oli, että onneksi oli ne kuitit tallella. Ja kyllä se selvisi jotenkin se. Mutta jäi minulla varmistamatta, että saiko ne selville, mikä syy siinä on. Että onko se, johtuuko se auton rekisteritiedoista, rekisterinumerosta, vai minä ajattelin, että johtuuko se minulla on kuitenkin aika
erikoinen sukunimi, että joskus on joissain muissakin yhteyksissä niin tullut jotain sekannuksia ja sitten niin kuin esimerkiksi sama, just precis samannimisiä ihmisiä Suomessa, vaikka on harvinainen sukunimi, niin on yksi ainakin ihan täysin samanniminen. Se selkisi mulle silloin, kun oli Hämeen ammattikorkeakoulussa ja sähköposti ja toinenkin samanniminen opiskeli ja oli koulun sähköposti, niin niissä piti tehdä tiettyjä muutoksia, että ei voitu käyttää suoraan sillä nimellä sitä sähköpostiosoitetta. Ja sitten, no, sitten mä mietin, että onko se niinku siitä nimestä edelleen johtuvaa, kun yksi tuttu minulla on, jolla on sama nimi kuin yhdellä aikaisemmalla Suomen presidentillä. Ja hänen sähköposti, niin ei aina ole jotain ongelmia sen sähköpostin kanssa. Mutta se siitä, mutta tulipahan varmistettua ja sekin, että kyllä onneksi nykyään, niin tietysti netissäkin, jos on kännykässä netti, niin pitäisi tietoihinsa, että voi ehtiä kuitit, että on maksuja maksettu, mutta onneksi ihan manuaalisesti niin oli kuitit mukana. Siis joo, nyt ollaan Hansa, luki tuolla oikealla olevassa rakennuksessa. Onpas tämä muuttunut? No tottahan toki se on muuttunut. Siis mä oon 80-luvulla käynyt Kermansave-aikaan täällä. Minusta nämä punaiset rakennukset on kaikki uusia. Nythän tämän omistaa Tulikivi. Ja se nimikin jo sanoo, että on kaikki tietää sen, että ainakin uuneja se valmistaa. Mutta valmistaako vielä astioita? Tuskinpa. Onko ne nuo niitä vanhoja? En muista yhtään niin kauan. Oli joku reissu semmoinen, oliko joku Marttojen retki vai mikä oli joskus 80-luvulla äitin kanssa käytti. Tämäkin Jeesus-teippiä käydä ostamassa ja sillä teipata tämä jalka. Ei tämä ihan, ainakin tuommoisessa, kun auto on alaviistissä, niin ei oikein tahdo pysyä. Ei täällä missään ollut varoituskylttiä, että ei saisi ajaa. Onko tuolla oikeallakin jotta? Mikähän tuo Hansa on? Hansa, historiasta tuttua Hansa-kauppia. Ei tonne viitti mennä, mutta ei siellä varmaan mitään enää. Mutta siinäkin on yksi tommonen vanha. Onko ihan ollut niinku tehtaan työntekijöiden asuinrakennuksena? Vähän huonon näköistä. Sitten me meinattiin tuo, jotakuta oli jo ärsyttänyt, toki minun koiran mukana olon. Minä nyt sanoin, että minulla on tuo Veronikan koira edelleen taas mukana. Ja me meinattiin, että mennään. Minä jollain videolla puhuin Kolon Salon kansanpuistosta, mikä olisi täällä Heinäveden ja Savonlinnan välillä, mutta minä sanoin väärin. Siis Kolonsalo on olemassa, mutta se on Tuusniemellä ja se ei ole todellakaan siellä ei ole mitään kansanpuisto, mutta se on Koloveden kansanpuisto tästä Heinävedeltä jonkun matkaa tuonne Savonlinnan päin, niin meinattiin, että mennään koiran kanssa nyt sinne. Mutta kun näin ikävä ilma, jotenkin auringonpaisteella se ulkona liikkuminen, niin olisi paljon mukavampaa. No ei täällä nyt kyllä vettä herrallista, minne päin tästä pitää kääntyä vasemmalle. Tuli, kivi, puulaji, puisto, Rasiahon tie luki tuossa viitassa. Joo, tulipahan käytyä Heinäveden asemalla ja entisellä Kermansaveella. Tuolla mä nyt näytän, anteeksi tästä. Tuolla ei kerkes mennä jo.